Ja seuraavassa tiivistelmässä katsotaan vähän tuota avoliiton purkamista, miten se tapahtuu. Ja tämmöinen avoliiton purkautuminen on nyt ei ihan uusi asia, mutta kuitenkin esimerkiksi meidän koulun oppikirjoissa tästä ei pahemmin mainita. Tämä laki on astunut voimaan 1.4.2011, eli on tässä jo 8 vuotta aikaa, mutta siitä huolimatta tämä ainakin meidän koulun oppikirjassa oli vähän huonosti selitetty, tai oikeastaan ei ollenkaan. Eli nyt ensimmäistä kertaa määritettiin se, että mikä se avoliitto on. Ja lain mukaan avoliitto on pariskunta, jolla on joko 5 vuotta yhteisasumista, eli he on asunut yhdessä 5 vuotta, tai sitten heillä on yhteinen lapsi, eli tässä yhteydessä sitä yhteisasumista ei tarvita, tai sitten heillä on lapsen yhteishuoltajuus. Eli siis tarkoittaa sitä, että lapsi ei ole heidän yhteinen lapsensa, mutta heillä on tuota yhteishuoltajuus sille lapselle. Näin. Ja sitten jos avoliitto päättyy joko eroon tai kuolemaan, huom, tämä pätee myöskin sitten kuoleman yhteydessä. Yksinkertaisesti sanottuna omat kamppeet on omia, eli tässä on se nimiperiaate, eli katsotaan, että kenen nimissä se omaisuus on, kenen se omaisuus on. Sitten jos on epäselviä tapauksia, eli ei voi päätellä, että kumman se omaisuus on, niin silloin se tulkitaan yhteiseksi. Ja mikäli sitä ei voida jakaa, niin sitten se omistus puretaan. Ja tämä siis tarkoittaa sitä, että jos on vaikkapa, sanotaan nyt vaikka, että kaappikello, niin senhän voi jakaa sillä tavalla, että toinen saa kaapin ja toinen saa kellon, mutta silloin sitä ei ole kummallekaan oikein mitään hyötyä. Niin ellei siitä päästä sopimukseen, niin sitten myydään se kaappikello ja tasataan ne rahat. Ja silloin se voidaan niin kuin jakaa se kaappikello. Eli tämä on niin kuin periaatteessa. Yksinkertaisemmin tietysti onnistuu se, että jos löydetään joku samanlainen omaisuuden muoto, joka sitten niin kuin hyvittää sen, niin silloin voidaan niin kuin toimia näin. Eli pääosa asia on se, että molemmat saa niin kuin saman summan arvosta sitä tavaraa. Että automaattisesti ei tarvitse tehdä niin, että kaikki kamat pitää myydä vaikka kirppiksellä tai nettihuutokaupassa ja sitten ne rahat tasataan. No, hyvitys tarkoittaa sitä, että jos on osallistunut omaisuuden hankintaan tai siitä aiheutuneisiin kuluihin, on oikeutettu hyvitykseen. Eli tässä on nyt ainakin meillä oppikirjassa selitetään niin kuin tämä asia vanhalla tavalla. Eli siinä oli se, että tähän hyvitykseen ei ollut oikeutta, mutta nykyään se tunnustetaan. Esimerkiksi jos on vaikkapa ostettu asunto yhdessä ja tai toinen on ostanut asunnon, mutta molemmat on maksanut siitä esimerkiksi lyhentänyt lainaa, tai sitten vaikka se, että toinen on niin kuin maksanut sähkölaskun ja yhtiövastikkeen siinä, kun toinen on sitä lainaa lyhentänyt, niin tällöin voi olla oikeutettu hyvitykseen. Tämä ei mene ihan automaattisesti sillä, että saat niin kuin kaikki sen takaisin, mitä olet maksanut, mutta siis sitä jonkunlaista hyvitystä saat tai voit saada. Et just se, että jos oot osallistunut sen asunnon maksamiseen, niin silloin saat, jos se asunto jää toiselle, niin silloin saat varmasti rahaa, mutta sen sijaan, jos oot maksanut vaikka sähkölaskun tai yhtiövastikkeen, niin silloin voidaan katsoa, että oot ikään kuin, maksanut siitä oikeudesta, että saat asua, mutta et ole kuitenkaan maksanut niin suurta osaa, että olisit oikeutettu sitten hyvitykseen. Että tää on niin kuin tapauskohtainen ja vähän tulkinnanvarainen. Että tällainen, kun huolimatta tästä uudesta laista, niin kuitenkin kannattaa muistaa se, että avopuoliso ei ole oikeutettu perintöön ilman testamenttia. Ja vaikka periski testamentilla sitten, niin se perintövero taitaa olla korkeampi kuin puolisolla. Siitä huolimatta hyvitykseen on oikeus, jos on aihetta. Eli just tuo sama, mistä äsken oli puhetta siinä eron yhteydessä. Eli jos on osallistunut siihen omaisuuden hankkimiseen tai siitä syntyneisiin kuluihin, niin silloin voi olla oikeutettu hyvitykseen. Eli tällä tavalla avosuhde päätetään ja sieltä kannattaa muistaa nyt
tosiaan se, että miten se määritellään, että missä vaiheessa sitä siihen hyvitykseen on oikeus, eli pitää olla 5 vuotta yhteisasumista tai se yhteinen lapsi tai yhteishuoltajuus, ja tosiaan se, että se hyvitys tulee, jos on niihin hankkimiskustannuksiin osallistunut, vaikka toisen nimissä se asia olisikin. Näin. Ja tässäpä oli tämä tiivistelmä.